Sauli on 50-vuotias luontoa ja musiikkia rakastava lastenhoitaja Liedosta. Hän on kuitenkin joutunut odottamaan koko elämänsä oikeaa hetkeä tarttua unelmiinsa. Mulla unelma on jo se, että mä saan tehtyä biisin. Niin mä haluan tulla takaisin ja liikuttua vielä enemmän. Mä selätin mun pelkoja. Nyt jos koskaan. Tiistaisin 8:00. Nelosella ja Ruudussa.